Se on moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon tullut tänne Mallorcalle lomailemaan tässä syyslomaviikolla ja nyt olisi yksi päivä aikaa pyhittää pyöräilyllä ja tässäpä onkin vuokrannut heti aamusta tommosen gravelpyörä. Hiilikuiturunko se Cannondale Topstone kaikilla herkuilla ja tosissaan tässä golfin parissa tätä viikkoa vietellään pääosin Mallorcalla, mutta tässä kun niin sanotusti liikuntalomasta kyse, niin sitten tänään soratie pyöräilyä ja kelihän täällä on oikein mahtavaa, eli tämmönen aurinkoinen 25 astetta lämmintä ja voisi sanoa jopa, että hellettä. Tossa näette ton pyörän, tämmönen oikein pränikkä Cannondale, tosi ryhdikkään näköinen ja otin tossa nyt testiin, kun vuokrapyörällä menen tämän päivän, niin sähkövaihteet, eli haluan kokeilla sitä, että onko ne miten smoothit ja voisiko semmosesta olla sitten joskus itselle mahdollisesti hyötyä. Muuten mä tossa ajelen ihan freeriderina niin sanotusti, eli menen flättipolkimilla, eli en itse oikein tykkää suosia gravel-hommissa noita lukkopolkimia vielä, että ehkä siihen joskus sitten taivun, mutta tommonen mukava pieni vapauden lisä tulee pyöräily itselle siitä, että ajelen niin sanotusti freeriderina. Mut joo, tossa en olekaan hetken videoa tehnyt, eli tossa on ollut semmosia alipalautumisen ongelmia alkusyksyyn ja oli tommonen joku kovempi flunssa kautta pöpö, joka sitten vähän jätti jälkensä, että jos sen jälkeen kuntoon oikein päässyt. Ja nyt on tässä vajaan kuukauden levännyt ja nyt alkaa olla semmonen ihan ok olo, ei vieläkään tunnu siltä, että tässä hirveitä intensiivisiä reenijaksoja pystyisi vetämään, mutta nyt oikeastaan liikuntaa sitten aina voinnin mukaisesti ja tosi kevyesti olen ottanut. Mun piti tossa tehdä pirkanpyöräilyyn liittyen oma videonsa, mutta se jäi tekemättä tähän alipalautumiseen liittyen ja ei ole ollut tosissaan siihen energiaa, mutta ehkä tässä nyt semmonen kuntoilijankin varoittava sana, että muistakaa levätä, jos teillä jotain pidempikestoista flunssaa ja muutenkin sitä elämää tasapainottaa sitten sen mukaan, että ette lähde vetämään sinne ylirasituksen puolelle itseänne liikaa, että tässä nyt varoittava esimerkki, että ei ihan putkeen ole mennyt ja pitää tästä nyt oppia sitten lisää, että lepäilee ja ei sitten rasita itteensä, jos on kovempaa tautia ollut päällä tai muuta. Mutta se nyt siitä tarinasta ja mä nautin tänään täällä Mallorcalla pyöräilystä ja vähän kattelee, että mitä toi Palman pohjoispuolen maaseutu tarjoaa. Ja tässä on piirtänyt semmosen 70 kilometrin reitin suunnilleen. Ajelen ihan fiiliksen mukaan, että joko sen kokonaan tai sitten osittain pysähdy aina, kun jotain mukavaa näkyy. Mutta tervetuloa mukaan. Jos oot Mallorcalle tulossa, niin tästä sitten pientä vinkkiä pyöräilyyn. Etelä-Espanjassa on ollut tosi kovat tulvat, että Mallorcaa siltä säästynytkin on aika paljon, että täällä ei ole niin paljon satanut, mutta on tullut huomattua, että aika kovaa ukkosmyräkkää ja vettä tulee vähän väliä, mutta sitten on taas pitkää hyvää aurinkoista. As time goes by,
taidetaan tulla jo Santa Maria del Camino. Ai että, ihana kesäsade. Kyllä höllii. Jaha, ylinopeuttakin ajetaan pyörä. Siinä oli näköjään ei jouduttu poliisille kiinni, antoi tietä. En tiedä onko tää jotenkin suljettu osittain tää kyllä vai perus vaan liikennevalvonta taitaa olla kaupunkiin tullessa. Täällä on ilmeisesti pyöräkilpailu, tuossa poliisit pysäytti mut pääväylällä, että äläpäs poika mekkää, että kohta tulee pyöräilijöitä. Katsotaan jos ne kohta näkyis tossa jossakin, että täällä on näköjään tiet suljettu. Helikopterit pörrää tossa, että en tiedä onko kuvaushommissa, mutta katsotaan kuin käy. Ehkä ne kohta tulee tosta. Hirveetä kyytiä, jumalautaa. Vamos, vamos, vamos! Vastatuuli kääntyy ja näyttäisi tuolla vuoriston puolella, että tulee vettä aivan hulluna, että katsotaan kuin tämän päiväretken käy, että joudutaanko sitä kohta vetää kovaa kyytiin jonnekin piiloon. Vettä tulee täällä sitten, kun sitä tulee niin oikein huolella. En tiedä mikä on uhkaava sade, mutta ei tää nyt ihan hirveän hyvältä näytä, että tommosta vuoristoa tuolla ei näy, siis vuorten huiput näkyy just ja muodot tuolta, että aika järkyttävän kovaa saderintamaa on tulossa, mutta sitten taas toisaalta niin tuo näkyy taustalla vähän kirkkaampaa, että ehkä mä luotan, että mä jonkun sadesuojan tuosta löydän, niin pystyy jatkaa tämmöstä baanaa sitten eteenpäin. Nää on yllätyksiä täynnä nämä retket, kun näille lähtee. Ei auta kuin jatkaa matkaa. Joo, nyt en tiedä mihin on kaveri menossa, mutta satesuoja joka tapauksessa. Mennään sinne puitteen alle vähän pyörimään. Tänne tiedä mikä mestä tää on, mutta olisiko joku sivuoja, missä ehkä aikoinaan mennyt vettä tai muuta, mutta mäpäs pidän tässä pienen tauon
ennen kuin jatketaan ja katsotaan mihin tää sadekeli on menossa. Tää on ihan niinku real life gravelia, että seikkailua parhaimmillaan. Ei tää pieni sade haittaa, että kun ei kaatamalla tuu, niin kaikki on hyvin. Kyllä suomalaisena aina pärjää. Se mikä täällä on nättiä, niin ainakin se huomaa, että täällä on totuttu pyöräilijöihin. Kaikki väistelee ja tiet on suunniteltu silleen ja järjestelyt, että on pyöräilijät huomioitu monessakin paikkaa. Paljon suomalaisilla on sopittavaa, että Suomessa kun ajelet pikkuteillä tai pikkuvaltateillä, niin monesti siellä aika läheltä autoilijat tulee, että täällä arvostetaan liikkujia ja pyöräilijöitä ja se näkyy myös katukuvassa. Toi Santa del Camino oli kokonaisuudessaan niin aivan täynnä pyöräilijöitä, pääosin maantiepyöräilijöitä, mutta siellä näkyy myös sitten maastopyöräilyporukkaa ja vähän gravelista. Ja, se isoin varmaan turismi on se maantiepyöräily täällä, enkä yhtään ihmettele miksi, että täällä on niin paljon hienoja tämmöisiä maalaistieitä ja mä menen nyt tänään tämmöstä tasaista reittiä, että en ajatellut itse lähteä kipumaan tonne vuoriston puolelle, mutta siellä on sitten kilometrien nousuja tarjolla ja yksi paikka minkä olisin halunnut nähdä niin on tuo Puyo Mayori, mutta nyt kun on rajallinen aika, niin ajattelin, että mä ajelen täällä maaseudulla ja otan happea ja keskinopeuksista 5 niin sanotusti, koska on itsellä ollut ylirasitustilaa tuossa taustalla, niin mulla se pääasia ei ole tässä nyt se, että lähdetään repimään, vaan mä nautin elämästä ja pyöräilystä ja vapaasta retkeilystä. Joku reittipohja on, mutta tässä nyt kaikki on lähinnä uutta ja ihaillaan maaseutua. Ihaillaan maaseutua ja espanjalaista kulttuuria ja pappakin morjesti siinä iloisesti. Kyllä tätä on kaivannut. Rauhallista pitkää rullailua. Ja tämä kyllä ootteli, että mä pääsen ajaa tänne vanhempiin pikkukyliin, että nämä on niin idyllisiä historiallisia paikkoja, että nämä on niin tosi valokuvauksellisia mestoja. Katsoo vanhaa kivitaloa riittää ja vähän ihmisiä, tosi rauhallista ja saa nautiskella. Tää oli Biniali tää pikkukylä. Tästä parissa minuutissa pyyhkäisee pyörällä läpi. Nyt haisee rehellinen lanta, niin tiedetään, että ollaan maaseudulla ja näkyy työkoneita tuolla pellolla. Ton Viljaanin kylän jälkeen niin nosti vähän korkeammalle tähän miten se nyt sanoisi, tämmöiseen ehkä laaksomaiseen maastoon. Tässä nyt ajelen tämmöstä perushiekkatietä. Tuossa pari kertaa vedin harhaan, kun kellon kanssa välillä on vähän hakemista, mutta eipä se mitään, taas ollaan reitillä. Ja nyt tää on oikeastaan semmonen, että tässä on semmonen 30 kilometrin lenkki, mikä vedetään tästä
jonka jälkeen lähdetään taittaa sitten kotiin päin tai kohti Palmaa takaisin. Tämmösenä tiedä kun pysyy, niin tämähän on ihan hyvää baanaa sitten mennä. Päivän eka single track. Ja hyvää kuralöllyä on tarjolla. Niin mikä ei siis eroa Suomen syksyyn muu kuin se, että täällä on päälle 20 lämmintä. Muuten vettä tulee ja kuraa riittää. Tässä on hyvä esimerkki siitä, miten täällä on pyöräbaanat huomioitu. Eli merkattu vihreällä ja punaisella pyörämerkit ja kolmiot, että täällä kulkee mahdollisesti porukkaa ja tossa on rajoitukset ja muut. Ja tääkin on siis tämmönen, mä en tiedä mitä aromaata, hyvin kuivan näköistä, kun täällä Espanjassa hirveän kovat helteet tullut kesällä, mutta tämmöstä, tiedätkö, asfalti, pientä paanaa, kapeata tietä, rullaa tosi hyvin ja aivan uskomattoman mukavan näköistä seutuu, niin kyllä täällä kelpaa ajella, että suosittelen kyllä tulemaan. Ja jos tykkäät maantiepyöräillä, niin tässäkin esimerkiksi tämmönen Palman pohjoispuolella oleva kevyempi, tasaisempi pyöräreitti on tarjolla, niin ei muuta kuin tänne vaan. Challenge is to keep the love, make it last forever, maybe. Should have known right from the start. I'll keep chasing you until you melt my heart, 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 until you melt my heart. I like you. El Toro. On semmoinen tilanne, että on tie suljettu ketjulla, mutta kun reitti näyttää tänne, niin minähän tänne mee. Jos perästä kuuluu, niin olkaa yhteyksissä. En tiedä mitä täällä on eessä, mutta näyttäisi vähän, että olisi raunioituneita taloja lähinnä. Ollaan niinku perhana kun säikäsi. Tuolla oli tommonen huppu tuolla heinäkasan päällä, niin heinäpaalujen päällä. Niin. Mutta joo, vähän karun näköistä mestaa. Täällä ei varmaan hetkiä kukaan asunut. Enköhän mä tästä läpi mennä. No voihan nyt. Nyt kävi kyllä vähän huono tuuri. Täällä on portti kiinni, mä en näköjään pääse. Taisi olla jonkun henkilökohtaisella farmilla, pahoittelut siitä, mutta mä luulen, että mä kiipään tosta kiviröykkiön ylitteitä se muu auto. Jos mä lähden tuolta kiertämään, niin kestää sitten aivan liian kauan. Niin enköhän mä mene tosta ylitte. Nyt täytyy kyllä sanoa, että nyt on hazardimeininki, että täällä ollaan muurin päällä, tossa menee autotie ja tästä tosta muurin päältä jotenkin hypätä alas ja saada pyörä vielä, mutta enkä mä onnistu. Mies on alhaalla jo. Mutta vielä pitäisi pyörä saada. Siinä on. Jes. Yli tultiin. Kaikkea sitä joutuu tekemään. Oi herranjumala. Oho. Jospa sitä pääsisi ehjänä kotiin, jos lähti ketjutkin vielä tossa, mutta portin ylityksessä, mutta kyllä se nyt. Nyt ei enää vastoinkäymisiä. Nyt se on kuule parin tunnin sisään. Tässä ollaan vuokraamolla takaisin ja alkaa mies olla vähän tältä päivältä energiat jo laskemaan, niin ei muuta kuin kohti takaisin Palmaa ja sitten hotellille lepää.
niin, nyt sitä on päästy perille reissusta. Semmonen no kato taas, miltä se näyttää toi, kun pysäytetään kello, niin pieni hetki. Otetaan tosta ja Jaha, kokonaisuudessaan 95 kilsaa tuli tänään sitten ajeltua näköjään ja tossa nyt palautin justiinsa tohon Vasrentille pyörän pois. Aamulla lähdin 10 aikoihin ja nyt ilta on semmonen vajaa 7. Kaiken kaikkiaan aika hieno reissu, että voi sanoa, että puolet suunnilleen oli tosta reitistä gravelia, että aika paljon semmosia pikkukyläteitä tossa asfalttipohjalla, mutta hienoa maaseutua ja olisiko siinä 3 pientä vanhaa kylää ollut tossa välissä. Vähän niukoilla eväillä menin tossa, että vasta sitten takaisin tullessa pysähdyin tuossa 20 kilometrin päässä Palmasta haukkaamaan vähän evästä. Mut kyllä jos Mallorcalle tuut, niin ehdottomasti suosittelen graveliakin testaamaan. Täällä löytyy erityisesti tuolta Mallorcan pohjoisosista paljon kansallispuistoja, josta löytyy gravelreittejä mitä ennakkoon tutkii, ja myöskin tästä Palma-alueelta sitten kyllä maaseudulta tasaisempaa pätkää, jos semmoista haluaa ajella. Ja pyöräilyitä on tosi paljon, eli varsinkin jos maantiepyöräilyä harrastat, niin siihen ainakin tässä Palman ympärillä riittää reittejä vaikka kuinka paljon. Mielenkiintoista olisi ollut mennä tuonne vuoristoon myöskin pyörimään, mutta ehkä sitten joku toinen kerta, jos tänne lomalle päätyy. Mutta kaiken kaikkiaan niin aika mukavasti onnistui pyörän vuokraaminen ja toi hiilikuitunen Cannondale Topstone sähkövaihteella niin oli mun mielestä tosi hyvä pyörä, semmonen smoothie-oloinen, joustava. Pystyi tuolla isommallakin kivillä vähän ryskäämään enemmän. Ei mitään. Kiitos kun katoat ja palataan taas seuraavassa videossa. Se on moro!